Hei kaikille, Matteus täällä. Mä ajattelin, että tänään me voitaisiin harjoitella kasvojen mittasuhteita. Opetellaan myös maalaamaan mustikalla. Katsotaan, miten käy. Mä teippaan tän nyt kiinni sen takia, että mä tiedän, että mä oon kohta maalaamassa tähän märällä tekniikalla päälle. Niin maalarin teippi, niin sen avulla tää paperi pysyy paikallaan. Ja sit jos kosteella tekniikalla tehdään, niin paperihan turpoaa vähän ja sen takia se vähän rypistyy. Mut sit kuivuessaan se taas sikistyy kasaan, niin nämä teipit varmistaa sen, että se kiristyy sitten kutistuessaan taas sileäksi. Eli kasvothan on kaikille ihmisille erilaiset, joten nyt ei oteta hirveästi paineita siitä, että miltä ne sinällään ne kasvot sit näyttää. Mutta koitetaan harjoitella nyt ne kasvojen eri osien mittasuhteet sellaiseksi, kun ne keskivertona on. Eli nämä piirtämisen kaavathan on apuvälineitä näiden asioiden piirtämiseen. Nämä ei ole ehdottomia sääntöjä. Aloitetaan piirtämällä ympyrä. Eli nyt se ympyrä voi olla tämmöinen käsivaralla piirretty suurin piirtein ympyrä. Ja nyt annetaan olla nämä hahmotteluviivat täällä paikallaan. Ei kumiteta tässä vaiheessa mitään pois. Ympyrälle laitetaan tänne keskipiste, suurin piirtein. Ja sitten tämä keskipisteen kautta laitetaan pystysuora halkaisija tälle ympyrälle. Tämän keskipisteen yläpuolella oleva osa jaetaan kolmeen osaan, suurin piirtein. Ja sitten tästä keskipisteestä alaspäin myös kolmeen osaan. No nyt me tiedetään, että kasvothan ei ole tämmöinen pallonmuotoinen asia, tai ympyränmuotoinen asia. Eli laitetaan tänne vähän alas lisää. Eli laitetaan yksi tämmöinen saman mittainen tonne, ja vielä toinen. Noin. Nyt kun me yhdistetään täältä kaarella tonne alas, niin nyt me saadaan tähän tällainen vähän soikeampi muoto. Eli siinä on nyt se kasvon pohja. Katsokaapa peiliin. Ja katsokaa tarkasti, että missä kohdassa täällä teillä on silmät. Ja nyt ne teistä, jotka tietää jo tämän kaavan, niin tietää, että silmät on puolessa välissä. Eli tehdään siihen kohti nyt sitten tämmöinen vaakasuora viiva. Ja me tiedetään, että silmät tulee tähän, ja sen alapuolella olevat osat tulee tänne, ja yläpuolella olevat osat tulee sitten sen yläpuolelle. Eli täällä silmien yläpuolelle esimerkiksi tulee nyt olemaan sitten kulmat. Nyt tämä jana, nyt tuleekin vähän hankala juttu. Eli nyt pitäisi tämä jakaa viiteen osaan. Mä itse aloitan sen sillä tavalla, että mä laitan pienen etäisyyden täältä. Ja sitten mä laitan tämän loppuosan puoliksi. Puoliksi jakaminen on aina helpompaa kuin kolmeen osaan tai viiteen osaan. Eli pieni etäisyys tosta ja loppuosa puoliksi. Nyt me nähdään, että tänne tulee niinku 1, 2, 3, 4, 5. Ja tänne tulee sitten ne silmät. Jos tää olisi pääkallo, niin sitten ne olisi tämmöiset pyöreät. No ehkä joku robotti, sillä saattaisi olla myös tällaiset silmät. Eli puolen välin silmät. Voin ne tehdä tämmöisenä soikionakin sitten, jos haluaa jo vähän niin kuin hakea sitä silmän muotoa. Sitten silmistä tänne leukaan, niin tämän välin puolessa välissä tällä, niin tänne tulee nenänpää. Ja sitten me tarvitaan nenän varsi. Silmien puolessa välissä se nenänvarsi on kapeimmillaan yleensä. Eli kapein kohta on tässä, ja sitten voi laittaa sinne vähän levenevät nenänvarren. Ja sitten tänne nenänpään molemmille puolille tulee sieraimet. Ja nenässähän on sitten semmoiset tyynymäiset läpät, jotka suojaa sieraimia, että sinne ei sada sisään. Eli tehdään sinne semmoiset tyynyt. Noin. Tälle kaverille tuli nyt tällainen nenä. Sitten tämä loppuosa täältä nenän alapuolelta, niin tänne pitää tehdä leualle varaus. Eli leuan pää on semmoinen, eli suuta ei kannata laittaa tänne ihan alasasti, vaan se suu tulee tänne leuan ja nenän väliin. Ja sitten ensin tehdään tänne se
huulien välinen viiva. Laitetaan tuonne pienet tuommoiset nykeröt, niin tiedetään, mihin suu loppuu. Eli huulien välissä oleva se suuaukko, niin sen piirtäminen tänne. Ja sitten tähän voi sitten miettiä, että minkä muotoiset huulet tää tyypillä on. Yes. No nyt tälle tuli vähän pitkä, niin otetaan vähän ylemmäs. Eli koko ajan voitte arvioida, että näyttääkö luonnolliselta. No, tää on yksi tapa. Mä tein tuommoiset huulet. Huuliahan voi olla sitten tämmöiset, missä on tämmöiset aamurinkaaret oikein ja näin. Mutta joillakin saattaa olla semmoinen, että se ylähuulikin on vaan yksi yhtenäinen, tommonen kapea. Noniin. Sitten huomataan, että täällä nämä ympyrän kaaret, niin itse asiassa ihan luontevasti muodostaa tämmöiset poskipäät tänne, niin annetaan niiden olla siellä. Nyt sitten seuraavaksi niin laitetaan tänne korvat. Eli silmien tasalle suurin piirtein tulee korvalehden yläreuna, ja sitten nenänpään kohdalle tulee korvanipukka tai korvalehden alareuna. Kaikillahan ihmisillä ei ole nipukkaa korvassa. Näin. Ja sitten voitte katsoa peilistä, että miltä se korva näyttää suoraan edestäpäin kuvattuna. Mä nyt sottumalta olen opetellut tällaisen tavan piirtää nuo korvalehdet. Ei kiinnitetä siihen nyt sen enempää. Ja sitten täällä tämä ihan ylin pätkä, niin laitetaan sinne hiusraja. Eli tuohon loppuu otsa ja sitten täältä näkyy vähän hiuksia. Ja sitten hiuksethan kasvaa myös täällä ohimoilla. Joten sinne voi laittaa vähän tuommoiset merkinnät. Yes. No, tässähän meillä alkaa jo kasvot olla aika hyvällä mallilla. Mutta nyt hei, seuraavaksi niin keskitytään silmiin. Koska silmät kiinnostaa aina tosi paljon. Yes. Eli silmähän ei ole symmetrinen. Silmä ei ole tällainen veneen mallinen, missä on pieni reikä. Ja sitten täällä on jotain tällaisia hämähäkin jalkoja. Emme tee tällaista silmää, eli no. Silmä on sen muotoinen, että täällä yleensä täällä nenänvarren puolella niin tämä yläluomi niin on vähän jyrkempi. Noin. Nyt pitää muuten terottaa. Nopsasti terotan tuosta noin. Eli nyt täällä sisäsyrjässä niin on jyrkempi linja ja sitten kaarataan tonne. Ja tämä sisäsyrjä on vähän alempana kuin tämä ulkosyrjä. Näin. Ja sitten tämä alaluomi, niin se voi tehdä yhtenäisenä tämmöisenä linjana tänne. Ja silmäpusseja voi vähän tehdä tänne näin. Eli se alaluomi voi taipua tuolla tavalla. Yläluomiahan on erilaisia. On semmoisia, jotka tarkasti taittuu tonne sisään. Tai sitten on semmoisia, että täällä esimerkiksi kulman täällä puolella on tämmöinen vähän turpeampi osa. Mutta voitte miettiä, että minkälaiset yläluomet te teette sinne. Sitten nämä kulmakarvat, kun nämä laittaa tänne. Nämä kulmakarvathan on keskeltä vähän tuuhemmat ehkä, ja sitten ne vähän ohenee tuonne ulospäin. Ainakin usein, jos vaikka meikataan tai maskeerataan, niin ne tehdään tällä tavalla, että tuossa on niinku tuuhempi pätkä täällä sisällä ja sitten hentosempi täällä ulkona. Näin. Niin täältä nämä kulmakarvathan yhdistyy yleensä tänne nenän varten, eli se otsa on tässä kuitenkin korkeampi. Eli ne silmäthän on omissa semmoisissa kuopissaan täällä, eli se nenänvarsi on enemmän koholla kuin tämä silmäkuoppa. Niin tehdään tällä tavalla. Ja nyt sitten seuraavaksi me tehdään iirikset ja pupillit. Iirishän on täysin pyöreä. Eli se värillinen osa, eli se on täysin pyöreä, mutta nyt, jotta me saadaan semmoinen levollinen katse, niin laitetaan niin, että se iiris on osittain tuolla yläluomen alla. Eli täysin pyöreä, mutta niin, että se on yläluomen alla. Noin. Ja sitten tehdään siihen se pupilli. Eli pupilli on se kaikista tummin kohta siinä silmässä. Sitten vielä tehdään nopsasti tänne kaula. Eli kaulahan ei ole tämmöinen,
vaan se on paljon leveämpi. Kaulahan on hieman päätä kapeampi. Ja sitten hiukset, eli nehän kasvaa täältä niin kuin suht niin kuin ylöspäin, mutta sittenhän ne taipuu alaspäin. Eli nyt mä teen esimerkiksi tänne, mä voisin tehdä vaikka tämmöiset hiukset tänne näin. Ja hiuksissa niin ei kannata joka ikistä hiussuortuvaa piirtää, vaan tekee vaikka semmoisen alueen, että missä niitä hiuksia on. Tässä jos olisi tässä nyt sitten vaikka jakaus, niin mä teen tänne tämmöisen alueen. Vaikkapa näin. Tässä vaiheessa nyt sitten mä putsaan täältä nämä apuviivat pois. Eli nyt kun ruvetaan maalaamaan seuraavaksi, niin mä kumitan täältä nämä ylimääräiset viivat pois. Nyt joka kodista ei varmaan välttämättä löydy vesivärejä, mutta mustikoita saattaa löytyä, niin harjoitellaan hei mustikalla maalaamista. Eli mä rikon nyt pari mustikkaa täällä. Otetaan täältä mehut irti. Ja katsotaan minkälaista taidetta saadaan aikaiseksi. Marjojen lisäksi niin esimerkiksi kahvilla ja teellä voi maalata. Eli keittäkää tujut kahvit, niin sitten saadaan sieltä väriä maalaamiseen. Mä en ole koskaan aikaisemmin maalannut mustikalla. Katsotaan miten käy. Sitten jos ei ole siveltimiä, niin tämmöisellä pumpulipuikalla voi maalata. Dipataan heitä pumpulipuikka täällä värissä ja sitten laitetaan tummiin kohtiin ensin. Eli pupillit on tummat. Sitten täällä on varjokohta. Eli maalatessa niin katsokaapa, että varjokohtia tummennetaan ja sitten vaaleisiin kohtiin niin voi ottaa tuolta vettä ja lähteä sitten maalaamaan sieltä. No niin. Vähän tuolla on tommosia mustikan siemeniä, mutta eipä se haittaa. Ei näytä sen häiritä. Sitten jos tarvii taas tummempaa väriä, niin otetaan tuolta lisää. Laitetaan kulmakarvoihin vähän tummuutta. Aika kiva tommonen läpikuultava väri tulee. Sieltä toi lyykynä piirustuskin näkyy. Näkyy kyllä pohjalta. Eli silmät on kuopassa, niin tehdään ne tummemmiksi täältä. Sitten nenän alapuolella on kans varjokohta. Voidaan sinne laittaa. Sitten tässä huulien alla on varjoa. Ylähuuli on semmonen kaveri, että se on aina sillä tavalla taipuneena, että jos valo tulee ylhäältä päin, niin se on varjossa. Mutta alahuuli on eteenpäin työntynyt, niin jätetään se vaaleeksi. Poskipäät kerää valoa, kun ne työntyy eteenpäin, mutta poskien alla on sitten varjokohta, kun valo ei osu niin paljon sinne. Sitten hiuksen muodoissa niin kans voitte miettiä sitä, että missä siellä oikein on varjoa ja missä on valoa. Leuan alla on sitten taas varjokohta. Olettaen siis, että valo tulee ylhäältä päin. No niin. Mä päten tämän valmiiksi tuossa, niin katsotaan kohta, miltä näyttää lopputulos. No niin. Tällaiset naamat tuli tällä kertaa. Tehkää itse paremmat. Kyllä te osaatte. Eiks niin? Tykätkää, seuratkaa ja laittakaa ilmoitukset päälle, niin katsotaan ensi kerralla, mitä sitten puuhataan. Moikka!